Nyt tulee vähän miehen kieli. Ja ruottia ja englantia. Siki soki. Lähemmä reissu. Meillä on lentänyt Köpenhamnista pohjoiseen päin. Luulaihan Norrbottenissa. Sieltä autolla 250 kilometriä Pajalaan. Siellä minä olen kasunut ylös, mutta nyt minä asun Etelä-Ruotsissa. Minä olen menossa yhteen paikkaan, missä ei valot häiritä minua. Minä ajan Pajalasta 42 kilometriä Lovikan kylhään, mistä ne vanthuut tulevat. Siellä minulla on pikku möki. Ja siellä on karkea, missä ei valot näytä häiritä minua. Minä panen makkoilleen sinne lumeessa. Ja se on aivan uusi lumi, niin kun minä panen makkoilleen, niin ei minua näy, kun katsoo laajasta. Mutta ylhäältä siellä minä makkoilen. Jalat pohjoiseen päin. Ja minä olen freistaamassa, hakemassa yksi maku, joka ei ole. Olipa tuuri, ettei kukaan näe, että minä makkoilen täällä. Täysi mies. Miksi sinä aloit houraamaan tämmöisen sitten kanssa? Olis laittanut oikean työn. Kaivos, eli mettä hommiin, eli... Ei. Nyt minä makkoilen täällä lumeessa ja freistan hakeen. Se alkaa vähän tulheen. Revon tulet le norheeni, kun me sanomme meidän kielellä. Vähän punainen ja sitten vihreä. Ja Jukku sanoo, että sillä on ääni. Minä olen koskaan kuullut sitä. Mutta miltä se maistuu? Joo, ylipää. Pajalasta syntynyt ja sitten lähdin ravintolakouluun Grythyttanassa Keski-Ruotsissa. Ja siellä kohtasin yhden vaimon ja se on matkassa täällä takana. Joka miehen rinnassa on aina yksi kauhean hyvä eli dykti kvinna. Mutta me seisomme täällä ja ne laittava ruokaa. Me miehet, me grillaamaan ja kaikki kattovat ja vaimot on keittiössä ja tekevät kaikki, laitaa ruokia siihen. Mutta me miehet, me seisomme täällä. Ja te vaimot istutte. Miksi se on niin? Mie olen kans opettajana Kristianstad högskola, gastronomiprogrammet. Ja minä meinaan vähän näyttää sieltä, mitä minä opetan niitä studentteja. Te kuulette, että se tulee vähän ruottia, ja, mutta eikä ne menee hyvin tämä. Maslow, trappu. Ja minä olen yhden professorin kanssa piitteossa tehnyt, se on tehnyt yksi experience and food trappu, niin kuin Maslowin trappusta. Ja se on minun pizzatuuri Pajalasta etelään. Sehän alkaa, niin ensimmäinen on, että me hämme sama vatta täyttöön. Sehän se on ruoka ennen ollut ja kovaa työ ja nälkä. Sitten se alettiin hunteeraamaan, että sehän tuolla, kuinka sä sanot, säkket, safety, että siihen tulee siukaksi. Eli. Ja sitten se alkoi tulla, että me alamme ravintolassa ja kahvissa serveeraamaan kahvia ja ruokaa. Sitten me aloimme
Mä haluan mä tietää enäämpi ja enäämpi ruoasta. Aloin mä reisaamaan ulkomaille, pizzoja syömään ja sitten aloin mä tulleen, me haluamme näyttää, minkälaiset ihmiset me olemme ruoan läpi. Kun te käytte supermarketin, kyllä te katsotte, mitä katso tuossa, aivan valmis ruokia. Mulla oleko ekologista. Meillä on hyvä ihminen. Mutta nyt on muuttunut, että ei se ole siitäkään. Nyt se on transformation economy. Sä lähdet reissuun ja sä haluat opettaa itseänsä jotakin sieltä ja muuttaa elämän. Ändra ditt liv genom att lära. Och minä olen katsonut, että 1983 minä aloin pizzaa Pajalassa ja oli monta suomalaisia, joka tuli yllästunturilta aina, kun oli huono sää ja ne tulit meidän tyköön syömään pizzoja. 83, silloin ne pizzat, mitä minä leivon Pajalassa, se oli aukasimma purkkia ja champignoner purkissa ja kaikki oli purkissa ja tehtiin. Mutta se oli enämpi se, että man blir mätt. Sitten aloma, se tuli vähän, että täytyy olla safety. Ja sitten tuli, ja se oli enämpi niitä italialaisen pizzan ruottalais-italiais-pizza, minkälainen ne on. Mutta yksi vanhempi mies tuli pizzeriaan silloin, kun me aukasimme. Ja se tuli sinne, se oli siellä 60-70-ikäinen, ja se tuli sinne ja söi, ja se aloin minun... Niin kuin me sanomaan, Faariskan kanssa. Min pappa, me aloimme tämän pizzerian. Ja se serveerasi sen, ensin Ruotsissahan on se pizzasalaati, joka antaa ensin. Ja sitten se serveerasi minä pizzan. Ja se meni, söi ja meni, lähti kotiin ja sinne kylhään, pikkukylhään Kaunisvaaraan. Ja se naapuri tuli naukko, että millä lailla se oli se pizza, että no en mietiä se pizza ollut mikään, mutta se leipä, joka tuli jälkeen, oli oikein makia. Kulttuurikrokki. Ja se salaati on Ruotsissa aivan. Pian on täällä Suomessa ja Norjassa vähän, mutta ei muualla syö sitä salaatia. Ja se usko, että se oli pizza. Sitten tuli... Eilen oli raatiossa, että ruisleipä tuli Suomen. Ruotsissa on selitetty kauheasti siitä. Ja ne panit raatiossa, että mikä se ruottin on? No se on kebabpizza. Ja meillä tuli otti nittitaalilla, me aloimme sen nittitaalilla sen kebabpizza. Nyt tulee uusia. Ja sitten minä lähdin Pajalasta ja aloin lukea, niin minä aloin hakea sitä oikeata pizzaa, italialainen, musarellan kanssa, ja minä löysin sen. Mutta nyt, minä kuulin, joku näistä sanoi, että ei, turistit ei halua pizzaa. Se on väärin. Siihen saatat serverata pizzaa, mutta siihen tehdä jotakin sillä. Ei se mene näin tehdä enää. Mutta jos sinä teet jotakin, ja sitten minä meinaan selittää vähän. Storytelling. Storytelling, hän on ollut aina valkean ympäri on selitetty niitä. Vanhemmat on selittänyt nuorelle, kuinka se tehtään kaikkia, kun laitetaan ruokaa. Ja sitten on ollut niitä selityksiä. Minä olin mettähommissa, meidän kielellä se on hakkuri. Onko se moottorisahala? Mietiä, jos se käytetään. Metsuribihan se on. Mutta minä 3 vuotta hakkasin ja siellä minä opetin. Ja kun olin, että
ne ruokarastit. Ensin ei sanottu mitään, se söittiin. Sitten kun se sokeri ja ruoka oli mennyt, tullut päähän se aletentin. Ja selitettiin ja meitä nuoria panttiin ja tekeen vaikka mitä. Ja me sanoimme, että kyllä se valehtelät. Ei saa valehtelät, meillä on kristitty lestadialainen. Mutta saattaa, että minä muistan väärin. Ja sehän se on. Ei se tarvitse olla aina se oikea. Mutta jos me väänään vähän, niin siitä saattaa tulla jotakin. Nooma on pannut kiinni, mutta minä näin TV:ssä yhden dokumentaarin sieltä ja onpa tuuri, että ei tarvitse olla töissä niiden alla. Huhhuh. Mutta se yksi asia, mitä René sanoi, että ne oli testaamassa mustikkaa ja timjanni, onko se? Ja että se sopii hyvin yhdessä. Ja, mutta René sanoi, että ei se ole se, joka on tärkeä. Se on se, että saa sen tuntun, että siihen marsit mäntymettässä ja syön mustikkaa. Ja mulla tarttu vähän tätä, että tätä me olemme tehneet, mutta me nostima silmät näkö ylös frontalriken. Ja sillä mallin alkaa selittää ja storytelling. Ei se ole aivan talrikin päällä. Storytelling by food. Adds value. Tekee jotakin enämpi. Ja sulla on jotakin selittymistä. Itsestä minä selitän minun pizzahoijosta. Eli paikasta, eli missään vain. And jos sinä selität sen ruoan kanssa, siis se story saapii makuun, hajun ja äänen. Mutta jos minä vain selitän sulle, siihen et saa maistaa minua. Mutta minä saatan jollakin mallin, sillä mallin tehdä jotakin. The story. Pajala, nyt minä asun täällä. Mutta se on jotakin tämä raja. Ja siellä se tapahtuu jotain. Pajalassa, no tehän olette varmasti lukeneet populäärmusiikki Vittulasta, Mikael Niemestä. Ja minä olen niin kuin, minulla on kauhea, onko se Suomen koti-ikävä, hemlängtan. Niin paljon, että minä olen kirjoittanut kirjan sitten. Ja kun minä olen täällä, nyt oletikin nyt, tulisi täysi talvi joskus. Mutta kun ei ole luntakaan enää tulla etelässä. Ja mulla on niin halu. Mutta keväällä minä pääsen, panen koko perheen pihliin autoon ja sitten ajetaan 1710 kilometriä. Yhtä mittaa. Täällä kusetaan ja tankataan piiliin samaan aikaan. Mutta se on vakkersmätta. Että odottaa sen, että nyt minä pääsen sinne ylös. Sinun kotimaaleja. Siellä, missä minä olen kasunut ylös. Ja tässä on yksi resepti ja kuva siitä. Se on lohi tatar, missä on paljon chilliä matkassa. Sen vuoksi, että minä olen niin kuin lohi. Mereltä ylös laitaan ja sitten Tornion väylälle, niin kuin joelle. Ja siellä minä olen syntynyt ja nyt minä olen siellä takana, takaisin. Lohi, hän kans uipii sinne ylös. Ja sehän tulla kauhea, että tulla mennä sinne ylös. Miltä se maistuu? Kun minä tulen sinne ylös,
sammutan auton ja sitten minä halmaan hyvin äkkiä väylälle, eli joelle, Tornion joelle. Meillähän on se sana väylä. Ja kun minä tulen ulos sinne väylään ja istun siellä, niin minä aloin hunteeramaankin minun murfaari, äitin faari, Erkki, kun se oli kauhea lohenpyytäjä, ne sanoit. En tiedä, jos ne muista väärin. Eli. Mutta se kans, se oli aika köyhä silloin, ja se oli ennen sodan aikaan. Se pyydettiin lohta sallaa yhtenä aikaa. Ja se, kun se sai lohen, se jätti vähän Nedströms kotipaikasta. Ja sitten kun sillä oli se lohi, se pani rihmaan siihen ja veti sitä lohta. Jos joku tuli vastaan, niin se päästi sen. Että ei kukaan saattanut sanoa, että se oli häneen. Se mettehimä yksi Drogen lax. Ja se on tavallinen kraavattu lohi. Mutta me hunterasimme, että miltä se maistui sen, kun se veti sen. Tämähän on suola ja sokkeri, ja, mutta koijun lehet, granskott, mikä se on, kuusi, kun ne on, otetaan keväällä oikein. Ja sitten kuivattu mustikka ja puola. Ja se me vetimä suolasta läpi sinne näin ja tuli tämä kuva. Ja sehän on tavallinen kraavattu lohi, mutta kun minä sinä storin kanssa serveeran sulle, eiköhän se mauste on vähän erilaisempi kuin että aivan syö. Ja onkaan se vale eli ei. Kun minä aloin ravintolakoulun, se oli viini ja ruoan kombinaatio, ja ymaami ja punaviini hän tekee, että siellä saa semmoinen rautainen maku, saattaa tulla. Ei kaikilla, mutta se tulee se. Ja minä istuin siellä koulusalissa ja pruasin ja sain sen verimaku suuhun. Ja mulla tuli muistoon yhden, kun minä olin mettähommissa, oli kauhean paljon lunta ja minä kaajon yhden ison männyn. Ja kun minä tulin karsimassa, niin se oli poro siinä alla. Minä olin kaatanut sen männyn poron päälle. Ja veri tuli sinne lumheen ja sitten kun minä nostin päätä, se poronhoitaja tuli vastaan. Ja minä haukun sen helvetin. Siellä helvetin lappalainen tulee tänne, saa vapii drogia. Ja mistä se tuli mulle? Minä olin vähän niin kuin shokissa. Se sanoi vain mulle, kuule poika, me olemme kaikki riippuvaiset toisistaan. Me olemme eläneet täällä satoja vuosia yhdessä. En mä ala riitoilleen pikkua. Se oli vastuus. En uulikka. Ja ne sanat on mulle jäänyt mieleen. Ja se oli 30 vuotta aikaa. 2 vuotta aikaa me tuli minun lapsitten kanssa ylös sinne ja me kävimme poroajalla på kalvmärkning. Minä halusin näyttää lapsille, minkälaista se on. Se tämä mies istuu, se on nyt 70-80 vuotta vanha, istuu siinä valkean vieressä. Ja minä tulen, minä muistan, siitä jälkeen, kun minä olin haukkunut sen, se ei enää sanonut heitä mulle, kun minä asun siellä. Mutta nyt kun minä tulen sinne, minä näin, oh, miksi se istui siinä, Se sanoo mulle, ja minun äiti oli matkassa. Jaa, sukulaiset tulevat. Se oli alkanut kattoon itseänsä takapäin, sen näki, että me olimme sukulaiset. Ja tässä on sitten veri, plättiä ja puolaa ja sitten vähän kuusen, mutta mulla on vähän veri käetten päällä.
Te olette kuulleet, nyt minä luin, että Ylläksellä halutaan alkaa kaivos. Ja siellä on paljon ihmisiä pannu nyt partiaan, että panevat vastaan. Ja se on koppinans eri kuin Ruotsissa. Ruotsissa ei kuin tulkaa. Mutta minä uskon sen vuoksi, että Ylläksellä ja Suomen puolella on enemmän tämä turistihoijo on. Ne on käsittäneet paljon arvo sitä turistia. Ruotsissa, pohjoisessa ei ole vielä sitä. Mutta Kaunisvaara, tässä on se jänkkälivuoma. Se on yhden mies, joka minä tunnen Pajalassa, se osti sen ja pajalalaiset nauroivat, että voi jänkkää ostaisi, että ei saa mitään. Se on miljonääri nyt. Mutta täällä tehtään, tulee tuhansia työpaikkoja. Stefan Löfven, statsministeri, tuli ennen kuin se tuli sinne, se haistoi sitä malmia ja haisee rahalle. Miltä se haisee? Nyt se on näin. 2 vuotta. Se on kuoppa ja missä tulee vähän, sanovat, että siitä tulee Muonion väylänkin vähän tästä. Kaunisvaara pizza tuli. Tämä on LKAP:n niin kuin jäänmalm. Ei se ole mustika, se on rautatavaraa. Ja sitten on pizza, se on suovas ja kahvijuusto päällä. Jos sä teet tämmöinen pizza ja saattaa selittää sitä. Kun tämä kaivos, sehän on Kanadasta tuli. Tulit Kaunisvaaraan ja siellä niillä oli kaikki niin kuin kokous ja kruunprinsessan Victoria ja kaikki ministerit tuli. Ne olit työväen talossa aina sen kokous. Ja vaimot, ne vanhemman vaimot kylässä tehit lohi, laksoppa ja lihakeitto ja kaikki. Mutta kun minä olin nuorena tässä työväen talossa ja otti talet, Leninin kuva oli seinässä. Minä olen huntanut, että onkaan se jäljellä siellä. Sama on, että se on musta ja valkea. Se on. Nyt se haluttiin, että tämä kaivoshomma tuli sinne. Mutta niin kuin se meni, ei ole enää. Norra Nollandelle Skåne, spettekaka, se on skånelainen äggviite kaka. Ja sitten tämä yhdessä. Ja se on vähän, tämä kakku on vähän niin kuin krispinen ja kuiva. Ja sehän on, kun me kohtasimme toisiaan, niin minä olin vähän pehmeä ja hän oli. Ei se tiedä, mitä minä sanon nyt. Mutta kun elää yhdessä vähän aikaa, tämäkin. Se niin kuin menee yhteen ja tulee sitkeä semmoinen. Ja me emme tarvitse enää puhua toisittain kanssa, kun me tiedämme, mitä me. Se on niin kuin elämä. Ensin se on niin krispi ja sitten se valoa. Niin. Okei. Mulla inspiraation minä saan paljon musiikista. Ja minä freistan minun studentit siellä Kristianstadissa. Sajan, että hunteramhan, että ruoka on enämpi. Me olemme päässeet siutti siitä, että se on aivan sen nälkky. Ja monet sanovat, että vanhuskoilla, eli ne, jotka on vanhat, ne ei syö, vaikka ruoka on hyvä. Ja minä olen freistannut niille, että sehän täytyy olla jotakin muuta tehdä sen vuoksi, kun ne ei syö. Jos, ja keväällä, jos olet makkoillut sängyssä, ei pääse ulos ollenkaan. Ja siellä syöt, nässelsoppa, rännässelar. Joo, sehän on niin kuin kevään maku, eli grönsparris. Hun tehdätte panna ääniä, että kuuluu niin kuin linnun laulu ja se, niin sillä mallin pian sopii.
Ja yksi studentti se teki näin, että se mittasi, kun ne söit yhden murkinan, kuinka paljon painoa siinä oli, kuinka paljon ne oli syöneet. Ja sitten monta viikkoa jälkeen se oli katsonut samanlainen liikadan grupp. Hän tehti, että vad gillar de för musik? Minkälainen musiikki ne tykkäävät? Mistä, minkälaista? Ja sitten se tuli takaisin ensi kerran, kun se oli samaa ruokaa ja pelasi niiden musiikkia ja mittasi. Ja sen näkyy varsin, että ne olivat syöneet enääpi. Ja ne olivat alkaneet praatimaan toisitten kanssa musiikin. Mulla on yksi, että mie rukaan tehdä, miltä se musiikki, sehän tulee se fiilinki siitä. Ja jos siellä mennään ravintolaan, missä on kovaa musiikki, ja ne halvaavat, että siellä syöt äkkiä ja menet ulos. Sen vuoksi, että tulee uudet. I want to tell you a story. Pikku Vale, kelle? How does it taste? Missä minä olen? And what can I do? Hän on kova probleemi Ruotsissa ja Suomessa, että saa hyvä kokit ravintolle. Se me hämmän pian muuttaa ja kääntää sen, että ei tarvitse niitä aina. Tässä on pikku Four Seasons, 4, miltä me teemme. Tämä on kevää, jota omaan. Tämä on kesä, me menemme merelle, syömme senä meren rannalla. Kesän jälkeen tulee syksy. Syksyn värit. Ja sitten täällä me olemme tehneet, näkyy. Eri paat, että se on niin kuin, että siitä tulee kotia johonkin. Ja sitten se tulee se talvi. Ja revun tulee, että miltä se maistuu elin. Ja pikku mettäkuppi ja kahvi. Tämä käytetään, me käytämme, kun me niin kuin, turismia Ruotsiin. Ja kahvi noin, keittokahvia ja mitä sinä haluat selitä? Nordic. Ne, jotka tulevat Australia, mutta Japanista, ja ne ei tiedä väliin Ruotsia, ja Suomi ja Norja. Ja Nordic Newfoundland. Finland. Onko se Lapi? Niin kuin me olimme. Onko kylä? Miltä se kylä maistuu? Eli onko se ravintola, eli onko se paikka, eli en god. Et hyys, eli mie itte, eli porohoitaja, eli siis saatat tehdä näin ja tehdä noin. Mulla ei ole aikaa, mie lopetan me tällä. Me tehimme 3 vuotta aikaa ympäri Eurooppa, olimme matkassa niin kuin myyä. Että Yme tuli pääkulttuurikaupunki Euroopassa. Ja me oletikin, kun tulee näin ruokahoito, niin se sanoi, että New Nordic Food, tallrikki ja kokki, joka on seiso, nehän on niin hyvä. Mutta me halusimme näyttää jotakin muuta. Ja se tuli se Saami, net 8 eri årstider. Miltä se tuntuu ne eri årstider?
Ja tässä on, missä me olimme tehimme sen peilingen. Siinä oli siinä videossa kans, kun porattiin reikä ja pimplate. Millä se maistuu? Millä siellä saada sen fiilinki tuo? Me tehimme näin. Aistoteli teki meille tuommoinen ispeilari. Porasimme reijät siihen ja sitten panimme röötinki väylästä, eli järvestä ylös, olemme tehneet jotakin sillä ja sitten takaisin omaan vetteen. Ja kun me panimme ne lusikat tuohon, niin tulimme näillä valkeita vootteilla ja panimme se. Sen vuoksi, että me emme saattaneet panna ennen sitä siksi, että se alkoi sulahmaan ja tuli. Niin me hämmä hoksaa jotakin, että tehdä jotakin probleemasta. Niin me panimme valkean vaatteen päälle ja kannamme sisälle. Ja vettä vain. Jäävettä kuusasta. Niin makkoilin siellä Lovikan kylässä. Palvi oli se viimeinen niistä kahdeksasta. Sofia Januk laulo ja Leena täällä ja me kannamme ulos koijulehen sorpe, eli granite. Siltä minun revon tulee maistua. Mutta se on minun. Miltä teää maistuu? Tällä malmin, tällä filmillä ja tällä videolla ja musiikki ja mausteet. The magic of the Northern Lights. Monet tulevat ylös pohjoiseen. Ja minä kohtasin Kirunassa kolme australialaisia. Ne olivat kolleet kolme päivää Kirunassa. Ja ei ole nähneet mitään revontulet. Tällä mallin siis saatat ottaa sen ja tehdä jotakin ravintolassa, eli ulkona, eli jotakin, että ruoan kanssa selittää, eli selittää sitä storista. Exactul. Kiitos.